JTH-palvelut Oy tarjoaa ilmastoinnin puhdistus- ja nuohouspalveluita Etelä- ja Pohjois-Savon alueella. Tarjoamme palveluita omakotitalo, mökki- ja rivitaloasukkaille. On tärkeää hoitaa kotiisi ja vapaa-ajan kotisi nuohoukset säännöllisesti ja ajoissa. Palveluihimme kuuluu nuohoukset, ilmastoinnin puhdistukset, ilmamäärien mittaukset ja säädöt sekä sisäpiippuasennukset. Muistathan myös, että lämmitys- ja ilmanvaihtojärjestelmän puhdistus ja huolto kuuluvat kotitalousvähennyksen piiriin. Nuohoa itsesi nettiosoitteeseemme ja ota yhteyttä nuohojamestari Jukka Huumoseen www.jthpalvelut.fi.